Taas vuosen latvassa aksian alla on päässä pyönoina naaravalla. Se paikaiset sinan leikkiä lyö ja pyykkuu hampain. Ne syömentä syö. On siinä vihreä vilpain katto ja naavoissa lämpäinä lattiamatto ja pikkuruiset ikkunat ja vuotena sammalat vihannat. Kun talven tulet, ne metsässä lakkaa ja lumet lentää ja pakkanen pakkaa, niin oravan pesässä pyönoinen pääsee ikkunan röijästä pilkistä. Ja kuusonen tuutivi tullessa ehtoon, ja oravan poikaset tuttuun kehtoon. Ja elämä heillä on herttaisaa, kun kuusen latvassa keinua saa. Niin metsähallitus ja sipilät ja muut. Pitäkää ne metsät siellä, missä metsät.